Toistovoimapunnerus. Eli kyseessä on nostomuoto, jolla nostaja nostaa penkkipunnerustelineellä mahdollisimman suuren toistomäärän liikuttelemalla tankoa rinnalta suorille käsille. Tässä videossa ei käydä läpi tätä perussuoritusta, jossa kilpailijat nostavat mahdollisimman suuren toistomäärän tai treenaajat treenaavat omaksi iloksen mahdollisimman suuren toistomäärän, vaan tämä videon tarkoitus on ainoastaan esitellä teille apuliikkeet. Emme käy videolla myöskään läpi mitään treeniohjelmia, vaan pelkät apuliikkeet, joilla mä olen itse vuosien mittaan saavuttanut Suomen ennätyksiä, Suomen mestaruuksia, SM-mitaleita ja niin edelleen. Jos katsoja saa näistä jotain irti omiin treeneihinsä, jotain pieniä vinkkejä, niin silloin tämä video on ainakin palvellut yhtä nostajaa. Mutta katsotaan, mitä apuliikkeitä toistovoimapunnerukseen voidaan liittää. Palataan sitten siihen itse nostosuoritukseen, eli tähän viralliseen toistovoimapunnerussuoritukseen penkillä toisessa videossa. Mutta nyt lähdetään katsomaan, että mitä voisit sinä oppia. Tässä meillä on levytangolla suoritettu lattiapenkkipunnerus, eli tässä nostaja kehittää tuota lopputyöntöä ja samalla ojentaa lihasta. Tämä on oivallinen liike tehdä tuota myös käsipainoilla vastaava. Ja tämä on apuliikkeestä niin kuin tämmöinen ensimmäinen, jonka mä aina teen harjoituksen aluksi. Ja tuossa huomaatte, niin tuo koordinaatio pysyy hyvin, kun se on tanko käsillä, että käsipaino joutuu hieman sitten keskittymään sen koordinaatioon, mutta tämmöinen räkki tässä takana, johon nostetaan tuo tanko, niin se on hyvä tuossa apuna. Tuo normaali voimanostoräkki. Tässä mennään sitten ojentajaliikkeessä, jossa tehdään tuo venytys, syvä venytys tuonne jänteisiin ja niveliin, eli tuosta tuollaisella liivillä saadaan erinomainen tuommoinen tuntuma ja vastus tuohon tekemiseen. Eli tuo liivi painaa 10 kiloa ja noita myydään sitten 30 kiloon asti. Tätä liikettä voi tehdä myös ilman liiviä sitten ja pelkästään punneruskaavoilla. Noita kaavoja saa kaupasta alle 10 eurolla. Erinomainen venyttävä liike. Mutta nämä on just semmoisia, jotka tehdään harjoituksen lopuksi. Ja näitä yleensä semmoinen 3 kappaletta on tehnyt tuon liivin kanssa 2 ja sitten yhden sitten ilman liiviä. Seuraava liike on vastaliike rintalihaksille, eli kehittää yläselän lihasta, joka on erittäin tärkeä, jotta meillä pysyy tämä kokonaisuuspaketti kasassa. Meillä on selkä ja meillä on rinta sopusuhtaiset keskenään, että ei käy näin, että meidän rinta ylikehittyy ja meidän selkä alikehittyy. Meidän pitää myös apuliikkeenä huomioida selkä. Eli mennään tähän seuraavaan liikkeeseen. Esittelen teille tästä alasoutuliikkeen. Ja tässä mulla on nyt kahva. Tätä voidaan erilaisilla variaatioilla käyttää myös erilaisilla kiinnitetangoilla. Mutta tässä minun näyttämässäni on pelkkä kahva. Selkä suoraksi. Selkä pitää olla suorana ja vedetään vatsaan asti. Pieni etu, taivutus ja tuosta lähtee. Meillä on tässä seuraavaksi käsittelyssä soutukone. Elikkä tällaisella soutukoneella irrotetaan ja avataan pitkiä selkälihaksia, jotka olen omassa treeneissä huomannut, että nämä pitkät selkälihakset monta kertaa menevät jumiin. Ja tällä tavalla me saadaan auki ja saadaan semmoista aerobista liikettä sinne yläselkään. Ja missä kohtaa kautta mennään. Mutta peruskaudella tämä on vakioliike. Näytän tämän ihan perusvedon, miten minä itse tätä harrastan. Jalat menee mukana siellä mukavasti, pumppaa liikettä, vedetään tuonne taakse,
Ja tähän tulee sitten ihan omat ohjelmansa. Ohjelmansa voidaan asettaa tuonne aikarajat ja vetokovuudet ja niin päin pois. Eli Smith-koneessa pystyt tekemään jalkakyykkyä, pystypunnerusta, penkkipunnerusta ja niin edelleen. Toistuvan punnertaja käyttää Smith-konetta olkapäiden vahvistamiseen. Eli etuolkapäiden punnerukseen tämä on varsin hyvä liike, mutta tätä ei liikaa kannata tehdä, koska toistuvan punnertajan olkapäät on myös tuossa penkkipunnerusvaiheessa kovassa rääkissä, ja sen takia en itse tätä joka viikko edes tee. Että tämä on sellainen kausiluontoinen juttu. Tämä ei liity ihan siihen tuota kovimpaan kilpailukauteen. Silloin en hirveästi tätä tee. Mutta olkapään levyinen ote ja selkänoja säädetty oikeaan asentoon, ei liian pystyyn, ei liian taakse, jotta siitä ei kuule, että siitä ei tule mitään vinopenkkiä. Mutta joka tapauksessa lähdetään tuosta rinnalta punnertamaan toistoja. Tämä on 10-20 toiston sarja yleensä tehnyt, että riippuen ihan mikä on harjoituskauden vaihe. Tuosta me lähdetään. Lukitus tuonne telineeseen. Se on tuossa oli ainoastaan tuo tanko, mutta siihen sitten lisäillään miehen kunnon mukaan rautaa. Lisätään olkapääharjoitukseen myös mukaan tuota vipunostot sivulla. Eli vipunostot sivulle kehittää sivuolkapäitä, joka on varsin hyvä apuliike myös toistovoimapunnertajalle. Itse nyt näytän malliksi tämmöiset Gymstickin 8 kilon käsipainot, jotka käännän tuohon ranteiden päälle, ja tuosta teen sivuttaisliikettä yleensä semmoinen 20 toistoa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja sitten tämä on just semmoinen liike, että otetaan apuliikkeestä viimeisempiä, niin käytetään sen yleensä semmoinen 2-3 sarjaa. Otetaan tähän sitten rinnalle vielä tähän samaan niin tuo käsipainopunnerus istuen. Tätä voidaan tehdä seisten tai istuen, mutta tässä mallinnuksessa näytän nyt teille istuen. Muistaisin joskus ottaneeni ne jopa 50 käsipainoilla jonkun 6 tai 7. Siitä on vuosia aikaa. Eli tämmöinen hyvä selkäkaari, selkänoja tuohon ja ei liian pystyyn, ei liian makaamaan. Ja lähdetään tuosta olkapään kohdalta punnertamaan ylöspäin ja pää kiinni selkänojaan. Ja toistava punnertaja tekee yleensä semmoinen 15 toistoa. Älkää myöskään unohtako tätä aerobista harjoittelua. Toistava punnertaja tulee aerobisesti treenata, jotta pysyy hapetus hyvässä kunnossa. Pitkiä hölkkiä, pitkiä kävelylenkkejä, mutta talvella kävelymatto, juoksumatto on varsin hyvä treeni. Ja tässä on semmoisia 20 minuutin kävelyitä. Vauhti on reipas. Voidaan mennä niin kuin ohjelman mukaisesti, että mehän voidaan virittää tuohon näytölle aina treeniohjelma. Ja sitä kautta saadaan näytölle sellainen maisema,
mikä miellyttää silmää ja saadaan sinne tietokoneen kautta kilpailijoita mukaan. Mutta se on periaate on se, että mennään 20 minuuttia juoksumatolla. Jos sä haluat kilpailla, sä menet suomenvoimapunnerrus.fi-sivustolle. Siellä on hyvä ohjeistus, miten etenet. Pääst varsin helpolla mukaan toimintaan ja melko edullisesti. Sitten voit treenata ihan omaksi iloksesi kuntosalilla ja kehittää omaa kuntoasi. Ja seurailla näitä videoita, käydä läpi toistovoimaa pikkasen syvällisemmin myöhemmin. Ja mennään tuohon itse kilpailusuoritukseen seuraavassa videossa. Mutta palataan asiaan. Tsemppiä pojat ja tytöt.